No, mun mielestä siinä on joku suomalaisuuden sielu. Tärkeimmät vaiheet aaltovalsikon teossa on postin tekeminen. Siitä erikseen pikkuposti, joka on se ensimmäinen aloitus pillin päähän. Sitten se päälle otetaan lisää lasia. Kun se pikkuposti on jäähtynyt, otetaan uusi kerros lasia, joko värillistä tai kirkasta. Se kuupataan ja sitten näin saadaan tuplaposti. Sitten sen tuplapostin päälle puhaltaja aloittaa uudestaan kirkasta lasia, joka on tarkka vaihe kanssa siinä, ettei tule rakkoja ja muita epäpuhtauksia. Sitten kuupataan puisella kuupalla, eli jäähdytellään ja muotoillaan sitä kappaletta, jonka jälkeen siihen puhalletaan ja me sanomme ryykätään, joka on siis semmoisella pahvilla, jatketaan sitä muotoilua, että saadaan se lasijako oikeaksi. Sen jälkeen pikkusen jäähdytellään, puhalletaan ja mennään aisalle, eli vedetään se semmoiselle puuaisalle, että saadaan siinä se tietty kaarevuus, että saadaan se lasijako edelleen pysymään tasaisena ja saadaan ne kulmat sieltä yhtä vahvaksi. Ja sen jälkeen puhallus muottiin, siinä ne on ne tärkeimmät vaiheet. Aivan totta, sehän on ollut 30-luvulla alun perin suunniteltu, mutta siis edelleen pitää suosionsa jatkuvasti.